Hei, nopein, kun mennään jaksoon, niin meillä on tämmöinen pieni kysely tulilla liittyen näihin meidän torstain kaupallisiin yhteistyöjaksoihin, etenkin nyt näihin Accenture-jaksoihin, jotka tehtiin minisarjana, niin jos te viititte käyttää minuutin teidän aikaa, käykää vastaamassa, antaa meille tietoa siitä, että jatketaanko näitä, millä formaatilla, toimiiko, niin poispäin. Kaikki kuulijapalautet tosi arvokasta, niin linkki löytyy jakson kuvauksesta, mutta nyt mennään jaksoon. Terve, terve kaikki Futurecastin kuuntelijat. Nimi on William von der Baalin ja vieressä Piisa Krautio. Moro. Ennen kuin hypätään jaksoon, niin käykää seuraa Futurecastia Instagramissa. Sinne tulee nyt toivon mukaan aktiivisesti sisältöä joka viikko, niin siellä nähdään ja siellä lisää. Mutta tänään vieraana Tuomas Korvonen ja Marko Latvasalo Schneider Electricilta. Tervetuloa. Kiitos. Kiitoksia. Menetään perusaloituksella. Haluatteko kertoa eka, että mikä on Schneider Electric ja sen jälkeen vähän, että ketä te olette ja mitä te siellä teette? Joo. Schneider Electric on maailman ympäristöystävällisin yritys, ja me Markon kanssa edustetaan teollisuusautomaatiopuolta siellä. Eli iso ranskalainen pörssiyritys, globaali yritys, ja valtavan ylpeitä ollaan tästä meidän ympäristöystävällisyysleimasta ja tästä. Ja teollisuusautomaatiossa me pyritään auttaa tuomaan tänne Suomeen globaaleja innovaatioita suomalaisille yrityksille, joilla he pystyvät tekemään toimintansa tehokkaammin ja ympäristöystävällisemmin. Entäs, Nikita, te olette? Niin joo, se on ihan hyvä varmaan tähän alkuun ottaa, että minun nimeni on Tuomas Korhonen. Mä oon taustaltani automaatiotekniikan diplomi-insinööri ja oon päässyt tekemään tätä niin kuin opiskelualani ja nauttimaan tästä niin kuin alasta, että on ollut tässä niin kuin suomalaisen teollisuuden kanssa tekemisissä 15 vuotta. Ja nyt on vähän palannut sinne automaatiotekniikan laitoksen juurille, on saanut kutsun tämmöisen niin kuin Aalto-yliopiston Factory of the Future -ohjausryhmään, eli autan niin kuin nykyisiä opiskelijoita myös opiskelemaan automaatiotekniikkaa. Tämä on niin kuin mun tausta, on automaatiotekniikan dippainssi ja päässyt siinä sitten niin kuin 15 vuotta juttelemaan erilaisten asiakkaiden kanssa ja opiskelemaan heidän haasteita. Joo, ja mun nimi on Latvasalo Marko ja taustaa automaatiosta, teollisuudesta jostakin 90-luvulta asti. Ja aikaisemmin tätä niin kuin Schneider-elämää, niin mä olin niin kuin pöydän toisella puolella, eli tekevällä puolella. Nyt enää tarvitse vain speksata ja määritellä sitä, että millä sitä tehdään. Ja toimin niin kuin Schneiderilla tuotepäällikkönä, eli prosessiautomaatio, tuotteet niin Suomessa kuin Ruotsissakin, niin on siinä mun tontilla ja yritän niitä puskea kovasti eteenpäin. Kyllä. Ennen kuin hypätään siihen, mikä teollisuusautomaatio on, koska mä haluan tietää enemmän ja mä luulen, että se ei ole ehkä kaikkein tutuin aihe kaikille kuuntelijoillekaan, niin oli sen verran mielenkiintoinen väittämä heti alkuun tästä ympäristöystävällisyydestä ja näin, niin olisi mielenkiintoista kuulla vaan, että mitä se tarkoittaa ja niin kuin, millä tavalla Schneider niin kuin paneutuu tähän asiaan, koska se on tietenkin tosi ajankohtaista kaikille yrityksille tällä hetkellä. No siis konkreettinen esimerkki, miten me autetaan tekemään ympäristöystävällisemmin, on vaikkapa kiinteistö- ja energiatehokkuus. Kuinka pystytään säästämään energiaa tietyissä kiinteistöissä. Eli käytännössä me autetaan asiakkaita mittaamaan sitä energiankulutusta ja tekemään päätöksiä, kuinka asioita voidaan tehdä tehokkaammin. Tämä on yksi konkreettinen esimerkki. Teollisuudesta esimerkki voi olla, että meillä on tiettyjä prosesseja, jossa on tiettyjä aineita, joita pääsee siitä prosessista luontoon tai ei pääse. Ja me autetaan tekemään sitä prosessia tehokkaammin ja valvomaan sitä etänä ja näin, että tämmöisiä asioita, mitkä liittyy suoraan siihen, minkälaisia valintoja me päivittäin tehdään. Vaikkapa onko valot päällä tai miten tehokkaasti ilmanvaihto toimii tai teollisuudessa, miten paljon joku pumppu pyörii, niin kuin ihan konkreettisia esimerkkejä. Joo, ja tämä myöskin lähtee siitä, että me niin kuin Schneiderilla, kun me tuotetaan näitä tuotteita, niin me tehdään se myöskin ympäristöä säästävällä tavalla. Ja monesti meidän niistä sovelluksista ja toteutuksista niin on testattu ensiksi meidän omilla tehtailla. Nähty, että ne toimii siellä, jonka jälkeen niitä on sitten niin kuin lanseerattu myös viralliseksi tuotteeksi, jotta niitä voi käyttää myöskin muut meidän asiakkaat ja säästää tätä yhteistä maapallon. Niin kuin vähentää kuormitusta tällä yhteisellä maapallolla. No toi on muuten tosi tärkeä pointti, että tavallaan me nautitaan sitä omaa leipää, mitä me leivotaan. Eli käytännössä, kun meillä on paljon maailmanlaajuisesti tehtaita monella eri mantereella, meillä on tämmöisiä tiettyjä, me sanotaan niin kuin lighthouse-hankkeita, missä testataan sitten sitä ympäristöystävällisyyttä omalla tehtaalla ja otetaan sitä käyttöön ja tuodaan sitten sen jälkeen markkinoille ja auttaa myös suomalaisia teollisuusyrityksiä. Kyllä.
Mutta joo, teollisuusautomaatio on nyt pari kertaa jo tullut sanana esiin, niin se on ehkä hyvä määrittää, mitä se tarkoittaa. Ja ehkä just tässä teidän kontekstissa, mistä me puhutaan ylipäänsä, kun puhutaan teollisesta automaatiosta. Haluatko Marko vai? Niin. No, niin, no mä voin aloittaa. Meillä on tässä herrat ansiokkaasti laittanut lasin vettä tuohon meidän eteen, mikä on niin kuin hieno asia. Ja vesi kun tulee hanasta, niin sehän on puhdistettua vettä. Jollain tavalla jossain teollisessa prosessissa tämä vesi pitää puhdistaa. Ja siinä on niin kuin yksi käyttökohde teolliselle automaatiolle. Eli se veden puhdistusprosessi jossain vedenkäsittelylaitoksessa. Toinen esimerkki voi olla vaikka, että en tiedä onko herrat kahviin, kaadatteko maitoa, mutta maitopurkit tulee jostain. Ja kun maito laitetaan purkkiin, niin meillä on tietty pakkausprosessi, mitä ohjataan teollisuusautomaatiolla. Eli tämmöinen niin kuin pakkauskone, jossa voi liikkua valtavalla nopeudella jotakin, ja meillä on siellä automaatiota, joka tunnistaa, että nyt purkki liikkuu tänne, tai nyt purkki on täynnä, ja sitten on automaatiota, joka sanoo, että okei, liikutetaan purkkia tänne, ja montako purkkia tuli, ja näin päin. Tämä on niin kuin, tätä ohjataan teollisuusautomaatiolla. Joo, ja teollisuusautomaatio vähän niin kuin jakautuu tavallaan se kahteen. Yksi on niin kuin konevalmistajia, ja toinen on prosessi. Eli voisi niin ajatella, että se konevalmistaja tekee ne koneet, jolla se prosessiautomaatio tai prosessiteollisuus tekee sen lopputuotteen. Esimerkiksi vaikka se vesi. Että siellä on useampia niitä koneita, jokaisessa koneessa on vähän älyä, ja sitten sitä järjestelmää niin kuin hallinnoidaan sillä yläpuolisella järjestelmällä, jonka jälkeen sitä kokonaisuudessa saadaan toimiva. Yksittäinen kone tekee vain osan sitä prosessista, eikä niin kuin tuo vesikin olisi vähän eri väristä, jos siinä olisi vain yksi kone, joka suorattaa sen homman, niin sitä ei ehkä kukaan joisi, mutta kokonaisuus tekee sen, niin kuin sen lopputuloksen. Joo, niin siis teette asioita, jotka tekee asioita. Joo. Tai siis, koska minua kiinnostaa ylipäätään tämmöiset tehtävät ja teollisuudet, tai siis mä en tiedä niistä mitään rehellisesti, tai siitä, että miten tuommoinen toimii. Onko tämä yleistä, että on ollut tämmöisiä niin kuin teollisuusautomaatiofirmoja, vai tekeekö monet firmat itse omat prosessinsa, ja mitä vaihtoehtoja tälle löytyy? Miten tämä ylipäätään tämä maailma toimii, tämä teollisuusautomaation maailma? Se, mun mielestä elää vähän aalloissa. Välillä on niin kuin sellaista trendi, että isot niin kuin tehtaat, jotka tuottaa jotakin, niillä on oma kunnossapito porukkansa tai sitten se tekijäporukkansa, joka kehittää sitä hommaa. Sitten välillä ne potkitaan pihalle ja ulkoistetaan se, jonka jälkeen myöskin se tietotaito ulkoistuu. Ja sitten huomataan se, että tämä ei ollutkaan hyvä juttu. Ja sitten ne otetaan takaisin niin kuin samaan. Eli ei ole sellaista niin kuin standardia, että okei, aina se tehdas, niin sillä on niin kuin se paras tietotaito. Sillähän pitäisi olla se paras tietotaito. Mutta nykyään on niin, että siellä on niitä pari niitä niin kuin terävintä kynttilää siellä omassa firmassa, ja sen jälkeen se ulkoistetaan se prosessi, pyydetään tarjouksia useammalta tekijöiltä, jotka on niin kuin tunnettuja siinä pelikentässä. Ja sen jälkeen ruvetaan niin kuin vähän seuraamaan, että mihin suuntaan se meni, voiko sitä käyttää vielä uusiksi esimerkiksi. Ja kyllä mä ajattelisin sitä niin, että meidän tyyppiset toimittajat toimittaa niin kuin leekopalikoita jollekin yritykselle, jotka sitten tekee lisäarvoa. Ne kokoo erilaisia leekopalikoita ja tekee niistä vaikkapa prosessin tai laitteen ja myy sitten sitä eteenpäin. Eli me toimitetaan niin kuin, leekopalikat siihen, ja sitten se lisäarvo, mitä nämä yritykset on, niin kuinka ne laitetaan kasaan ja minkälainen se lopputulos on. Joo. Joo, ja meidän lisäarvo on ehkä se, että miten ne leekopalikat juttelee toistensa kanssa. Joo, just niin. Toi on ihan totta, koska niinku peruskuluttajana, joka ei ole alalla, niin mä saan nyt mun tavarat jostain, että mulla on joku, nimenomaan maitopurkki kaupassa, niin siellä on aika monta vaihetta matkalla, tilalta kauppaan ja kaikki siinä välissä, mutta kuluttajana mua kiinnostaa vaan, että miten helposti se avautuu ja miten kauan se säilyy, niin että ainoa niin kuin tehdaskuvat, mitä mulla on joku Tesla jotain kuvia, josta roboteista jotain tekee siellä, ja siihen niin kuin about rajoittuu. Ja sitten toinen kuva on se, että on niin kuin pitkä hihna, missä ihmiset laittaa korkkeen päälle. Tavallaan siinä välissä on varmaan tapahtunut aika paljon, ja se on aika paljon muutakin. Kyllä mäkin Fordin kuvat joskus niin, aikoi sitten. Just niin, mutta ei se niin kuin sinänsä, niin kuin, ei siihen asiaan perehdy, eikä sitä mieti ehkä, että miten ne tehtaat oikeasti toimii. Ja ehkä toi niin kuin Tesla-esimerkki, että okei, se tuotantolinja pitää liikkua jotenkin, ja sitä on joku teollisuusautomaatio ohjaamassa, että miten se niin kuin Tesla menee paikasta toiseen. Ja sitten jos sä ajattelet niin kuin meidän toimintaa, niin sähän niin kuin ostat periaatteessa auton, ja meidän asiakkaat ostaa toimivan prosessin, tai ne ostaa jonkun toimivan koneen. Ja tavallaan sitten ne auton osathan tulee jostakin, ihan niin kuin meidän tyyppisiltä toimittajalta siihen koneeseen, että ne osat ostetaan ja kootaan, ja sitten sieltä tulee joku ulos, mistä asiakas on sitten kiinnostunut. Just niin. Joo, ja aikaisemminhan riitti se, että
työnnetään sitä raaka-ainetta toista päästä ja toista päästä tulee se lopputuote. Mutta nyt kun kuluttajat on entistä tietoisempia siitä, että, tai ne haluaa tietää, että mikä tämä tuote on, mistä se on tullut, niin se jäljitettävyys, mikä on taas meillä niin kuin yksi niin kuin, sellaisia vahvuuksia, se jäljitettävyys siitä, että okei, tässä purkissa, niin missä se maito tuli, mikä oli se maitoerä, mikä oli se tankkiauto, joka sen toi, mistä tilalta se oli käynyt hakemassa sitä maitoa. Että se, niin kuin se sellainen laadullinen hakeminen ja myöskin sitten niin kuin sille tehtaalle se, että jos siinä on jotakin feilua siinä erässä, niin osaa poistaa sitten oikeat purkit, ettei lähetä niin kuin 3 viikon tuotantoa poistamaan kaupasta, joka jälkeen se on äärettömän kallista. Just niin, joo. Niin toi on totta, toi on mielenkiintoista, koska aikaisemmin ei varmaan pystynyt yksittäisiä tuotteita yksittäisiä eri samalla tavalla seuraa läpi koko sen tuotantoketjun ainakaan. Ja jos ylipäätänsä puhutaan päästöistä, niin pystyy yksilöimään niin kuin varmaan purkkitasolle nykyään niin kuin paljon helpommin kuin aikaisemmin ja ollaan paljon tietoisempia kuin mitä aikaisemmin oltiin. Ja ylipäätänsä sellaisia asioita pystyy sen takia nykyään myös kommunikoimaan ja miettimään paljon paremmin kuin aikaisemmin. Kun ajattelee teollisuusautomaation näkökulmasta, niin varmasti tämä niin kuin kaikki pystytään tekemään. Se, että miten se tieto välittyy paikasta toiseen, että miten se tulee, tässä on yksi kone, toinen kone, miten sä välität sen tiedon näiden koneiden välillä ja miten sä seuraat sitä erää tai miten sä siirrät sen johonkin toiseen järjestelmään, jos se menee vaikkapa logistiikkakeskukseen ja miten sä seuraat sitä ja se niin kuin tiedon välitys on niin kuin haastavaa toteuttaa ja tänä päivänä se on aika siiloutunutta se tieto, että se onnistuu, mutta se vaatii jonkun verran työtä. Mitä se tarkoittaa, että se on siiloutunutta? Tarkoittaa se niin, että okei, sulla on niin kuin tietty laite, joka ei keskustele sen toisen laitteen kanssa. Tai ne voi keskustella eri kieltä. Et sä ajattelet, että jos me puhuttaisiin vaikka, en mä tiedä, sä puhuisit semmoista kieltä, mitä mä en ymmärrä, me tarvitaan tulkkiväliin. Ja tänä päivänä me käytetään aika paljon energiaa ja rahaa siihen tulkkien tekemisen teollisuudessa. Mitä jos me olisi niin kuin universaali kieli, mitä kaikki puhuisi ja saataisiin niin kuin valitettua sitä tietoa ja dataa tehokkaasti? Konekieli. Ne voisi puhua emojeilla. Ja siitä tulee niin kuin valtava potentiaali sit siihen niin kuin analyysiin. Jos me pystytään välittämään sitä tietoa niin kuin ylätasolle analytiikkapalveluihin ja analysoimaan sitä meidän tekemistä, joka johtaa taas siihen niin kuin ympäristöystävällisyyden ja siitä niin kuin tehostamiseen. Kyllä. Mitä muita haasteita te pyritte ratkomaan ja mitä te näette ylipäänsä teidän niin kuin asiakkaille, joille teette ratkaisuja? Tämä on yksi tämä niin kuin, ylipäänsä tämmöinen niin kuin siiloutuminen, mutta mitä muita niin kuin ylipäänsä haasteet siellä on ratkaistavissa. Marko, mä voin ottaa yhden otassa sitten tuohon. Mä verin jo henkeä, mutta anna mennä. Joo, mä huomasin, että verit henkeä, mutta siis niin kuin, nyt, mä, niin kuin, kun miettinyt tätä paljon tätä asiaa, ja okay, me kaikki varmaan käytetään sähköpostia, ja meillä kaikilla on, sulla on varmaan Apple, ja mulla on ehkä IBM mun työnantajalta, ja ajatelkaa semmoinen tilanne, että jos minun lähettämä sähköposti sinulle ei aukea sun koneessa. Tämä on sitä teollisuusautomaation nykypäivää, että mulla on tietyn merkkinen juttu ja mä en voi sitä käyttää toiseen merkkiin. Nämä niin kuin asiat ei siirry tai tieto ei siirry. Me ollaan niin kuin ihan liian konservatiivisia tässä teollisuusmaailmassa tekemään muutoksia. Me ajatellaan sitä, että minun mielestä tämä on ongelma. Me niin kuin ajatellaan sitä, että okei, miten mä saan sen seuraavan projektin läpi. Jos mä käyttäisin uutta teknologiaa, niin mulla menee siihen tekemiseen viikko. Mutta nyt mä saan tällä vanhalla tehtyä sen päivässä ja mä keskityn siihen niin kuin seuraavaan. Me niin kuin ei ajatella hirveästi sitä tulevaisuutta tai sitä. Ajatellaan sitä niin kuin seuraavaa projektia ja ollaan niin kuin liian konservatiivisia tässä. Ja mä sanon, että tämä niin kuin IT-maailmassa tapahtunut muutos, mikä on niin kuin, että IT... Sanotaanko, että nyt otetaan konkreettinen esimerkki. Läppärit keskustelee keskenään ja ne pystyy avaamaan toistensa tekemät tiedot. Teollisuusautomaatiossa tämä tulee tapahtumaan jossain vaiheessa enemmän tai myöhemmin, kun me ymmärretään tämä tehokkuusaspekti tähän. Nyt Marko, saat vetää henkeä. Joo. Mulla oli kysymys, joo. Mutta siis vastaavaa, jos sulla on tuohon vielä kommentoitavaa. Kyllä. Mä tuo aika tyhjentävähän tuo oli, että mitä tuohon oikein lisäämään. Siis tuo justiin se teollisuusautomaatio on äärettömän konservatiivista, mutta nyt siellä tapahtuu ehkä sellainen niin kuin iän puolesta tapahtuva murros, että sieltä lähtee ne, voiko sanoa, vanhat jäärät, joiden niin kuin tietotaito on se korvien välissä. Mutta nyt pitää niin kuin sitä tietotaitoa pystyä jakamaan niin, että se on siinä järjestelmässä. Sulla on sellaisia, sä käytät sellaista alustaa, mikä pakottaa vaikka sut niin kuin dokumentoimaan sen kunnolla, niin että se ei ole aina sun peukalon jälki. Se on minä itse, kun olen tämän tehnyt, ja kukaan muu ei pysty tätä jatkamaan. Nyt on enemmänkin sitä, että teet geneeristä koodia, sellaista, mitä ymmärretään. Se on niin kuin
niin kuin se teidän yhteinen kieli tuossa äsken, mitä nyt ei jää löytynyt, mutta jos löytyisi yhteinen kieli, niin se olisi niin kuin paljon helpompaa kaikkien katsoa sitä, ja se olisi niin kuin sille loppukäyttäjälle äärettömän paljon niin kuin kustannustehokkaampaa. Ei sen tarvitse katsoa, että onko se möttönen nyt justiin, niin kuin, onko se tässä maassa vai onko se reissun päällä, onko se kipeänä, että voiko se tulla korjaamaan, kun meillä tämä tehdas seisoo täällä. No tuohon niin, ehkä konkreettinen esimerkki, jos ajatellaan, että sulla on vesilaitos, ja sä oot tehnyt sen tietyllä teknologialla, ja se teknologia vanhenee. Niin sun pitää tehdä se kaikki koodi tänä päivänä uusiksi. Mitä sitten, jos olisit tehnyt sen koodin kerran ja se teknologia vanhenee, niin se vanha koodi toimisikin siinä uudessa raudassa myös, jolloin sä säästäisit aika paljon aikaa ja pystyisit kehittyä vaikkapa parantaa ympäristöä, etkä tekisi uusiksi sitä samaa asiaa, minkä sä oot jo kertaalleen tehnyt. Mä alan hahmottaa jonkunnäköistä kokonaisuutta. Eli siis tilanne tehtaissa on niin kuin semmoinen, että niin kuin laitteet on valmistettu, jonkunnäköinen prosessi mielessä, mutta ei kuitenkaan tämmöinen käyttöjärjestelmä, yhteinen kieli, IoT, ajatus. Päässä ehkä varmaan siksikin, tämäkin on ehkä avoin kysymys, mutta teknologia ei ole vielä mahdollistanut sitä silloin, kun nämä nämä on rakennettu tai suunniteltu, ja sitten ehkä joku konservatiivisuus. Voin kuvitella, en ole ikinä ollut tehtaassa duunissa, mutta siis voin kuvitella, että alalla on, monella alalla on konservatiivisuutta. Mutta siis okei, eli siis tilanne on se, että tehtaat ja teollisuusautomaatio on jollain tavalla niin kuin IT-söitymässä, vai? Kyllä. Kyllä. Okay. Joo. Me puhutaan tämmöisestä, tämmöinen me sanotaan, niin kuin, että puhutaan niin kuin IT-OT-konvergenssista, mikä tarkoittaa siis sitä, että meillä on tietty lattiataso, mitä tapahtuu siellä prosessissa, ja sitten meillä on tietotekniset järjestelmät. Ja nämä tulee lähenemään, nämä tulee niinku olemaan entistä lähempänä toisiaan, tarkoittain sitä, että se tieto tulee siirtymään helpommin lattiatasolta, niin kuin sieltä joku anturi tai joku pyörivä toimilaite kertoo, että mitä minä teen, niin se tieto tulee helpommin liikkuu pilveen, vaikkapa johonkin messijärjestelmään tai tuotannonohjausjärjestelmään. Ja toinen tapa, mikä on, niin tämä niinku ohjelmointi myös tulee muuttumaan. Eli nytten tänä päivänä, siis haluan sen verran tähän sanoa, että meidän asiakkaat tekee aivan valtavan hienoja laitoksia, meillä on aivan valtavan hienoja teknologioita Suomessa, meillä on paljon kehittämistä siinä. Eli käytännössä se niin kuin ohjelmointi, jos me nyt vähän kärjistän, niin puhutaan, meillä on tiettyjä niin kuin tikapuuohjelmointia, että okei, tästä kun tapahtuu, niin tämä tapahtuu ja laitetaan jotakin tämmöistä, niin kuin, me puhutaan sitä niin kuin tikapuuohjelmointia. Toinen tapa on sitten tehdä olio-ohjelmointia, mikä herroille ehkä on vähän tuttu, että miten niin kuin joku tietty olio liikkuu. Ja mä uskon, että tämä ohjelmointitapa IT-maailmasta tulee myös tänne OT- tai automaatiomaailmaan, jolloin meillä on paljon enemmän osaajia ja se tulee olemaan paljon tehokkaampaa ja helpompaa, kun sä pystyt monistamaan eri asioita ja tekemään vaikkapa jonkunlaisen sovelluksen, jonka sä pystyt myymään jollekin muulle. Tänä päivänä se ei ole teollisuusautomaatiossa mahdollista. Kuinka paljon osa ongelmaa on kanssa sitä, että niin kuin tavallaan näiden laitteiden muut toimittajat tai jotkut toimittajat tai vanhat softan toimittajat suojelee sitä omaa bisnestä, että jos miettii Applessa ja Steve Jobs oli tunnettu siitä, että se ei halunnut ikinä avata sitä sovelluskauppaa, koska se halusi pitää sen koko ekosysteemin alussa saakka täysin omissa hyppysissään ja kyllä se sitten myönsi oman virheensä ja paljon puhutaan siitä, että se on ollut niin kuin Applen kaikkein arvokkain peliveto on ollut se App Storen avaaminen ulkopuolisille toimijoille. Niin onko tässä sama juttu vähän, että niin kuin firmat suojelee sitä omaa liiketoimintaa tietenkin, että jos tulee joku universaali kieli ja joku iso toimija siihen, niin kuka ostaisi sitten enää sitä vanhaa? No mä juuri, että se on just niin kuin, juuri näin, niin kuin sä sanoit. Joo, oot asian ytimessä. Siis sehän on hirveä riski tavallaan sellaisille laitevalmistajille, niin kuin mekin ollaan. Se, että hävitetään tavallaan, niin kuin se optimaalinen lopputulos on se, että hävitetään se laiteriippumattomuus, tai siis ei ole laiteriippuvaisia enää. Se, että se on yhteinen se ohjelmointiympäristö niin, että sun ei tarvitse välittää tavallaan missä raudassa se varsinainen koodi toimii. Eli jos sä teet .NETillä jotakin, niin onko se sitten HP vai Applen kone, missä se pyörii, ei sillä ole väliä. Niin tähän samaan ollaan niin kuin menossa myöskin täällä automaatiopuolella. Ja totta kai isot toimijat, niin kuin tässä on niin kuin tämmöistä niin kuin hitausmomenttia, ihan niin kuin normaalisti, ihan niin kuin minkä esimerkin kerroit, niin just näin. Juuri niin. Joo. Ihmisiä me teollisuusautomaatio-ihmisetkin ollaan. Niin, ihan samanlaisia juttuja siellä. Ei hyviä, mutta ihmisiä. Niin ja tietenkin totta kai sitten käänteisesti, jos olisi tuommoinen universaali ohjelmointikieli, niin kaikki päivitykset ja kaikki uudet innovaatiot voitaisiin niin kuin varmaan paljon helpommin ja nopeammin sit syöttää koko järjestelmää. Jos joku keksii jonkun tavan tehostaa jotain prosessia, niin se olisi sitten samalla tavalla kaikkien käytössä ja se kilpailuetu, mikä syntyy jostain hyvästä ideasta, ehkä olisi yhtä iso kilpailuetu. Mutta toisaalta se olisi planeetalle hyvä varmaan, että kaikki tehtävät olisi mahdollisimman ympäristöystävällisiä ja tehokkaita. Juuri, se on varmaan tämmöistä tappeluhan, tämä on jokaisessa bisneksessä tällä hetkellä varmaan. Niin.
Miten kaikkea se mahdollistaa niin kuin prosessien suunnittelussa ja ylipäätään niin kuin koneiden välisessä jonkunnäköisessä niin kuin tietoisuudessa, että tätä pystytään niin kuin ohjelmoimaan ne yhteisymmärryksessä toimimaan jossain prosessissa? No varmasti tuo niin kuin tehokkuusaspekti ja se, että jos joku tekee jonkun hyvän toiminnon, niin se toimii myös muilla. Että nyt kaikki tekee sitä hyvää toimintoa itsenäisesti. Että tämmöinen niin kuin tulee ensimmäisenä mieleen, mitä se tekee. Sitten toisaalta, kun me puhutaan paljon vaikkapa tästä osaajapulasta, että miten me saadaan niin kuin työntekijöitä, minkälaisia niin kuin ammattitautia. Meidän asiakkaat sanoivat, että ei löydy automaatioammattilaisia tekemään tiettyjä asioita, mitä ne haluaa, mikä rajoittaa sitten sitä liiketoimintaa. Jos meidän ei tarvitsisi opetella montaa eri asiaa, montaa eri automaatiokieltä, niin me luulen, että me saataisiin niin kuin enemmän osaajia alalle. Tai jos me madalletaan sitä kynnystä tulla töihin, eli se on helpompaa se ohjelmointi. Ei tarvitse opetella mitään automaatiospesifisiä juttuja. Prosessi pitää opetella, mutta jos sä osaat ohjelmoida vaikkapa Javaa tai C++ ja sä osaisit tehdä automaatio-ohjelmointia samalla, niin me varmaan avattaisiin tätä automaatio-ohjelmoja markkinaa vähän isommalle joukolle ihmisiä. Ja toinen juttu, mikä tässä tulee mieleen, niin ajatellaan vaikkapa kun tehdas toimii ja sulla on kone, joka menee rikki, ja sitten lähdetään hakemaan niinku paperiohjeita. Tämä niinku tapahtuu, voin kuvitella, että jossain tehtävässä tapahtuisi oikeasti. Okei, sulla on kone, siellä tulee joku häiriö, ja sitten ruvetaan etsiä, että ei jumala, että punainen valo rupesi vilkkumaan ja hirveä ääni kuuluu, että mitä mä nyt teen, mä menen etsiä ohjeet jostain paperilta. Me pystyttäisiin tekemään se niin, että meillä on niinku lisätyn todellisuuden, tiedätkö, tabletilla on lisätyn todellisuuden sovellus, josta sä katsot, että tabletti, okei, tossa vilkkuu, mä painan tosta sitä, okei, ohjeet, että teen näin, jolloin tuotantolinja jatkaa niinku toimintaa. Ja tämä on ihan todellisuutta niinku meidän omilla tehtäillä, että niin kuin tämmöisiä asioita, ne voi tuntua niin kuin valtavan arvokkaille niin kuin toteuttaa, mutta sitten kun sä mietitään sitä lisäarvoa, niin se niin kuin voi jossain vaiheessa tulee lyömään läpi. Niin anteeksi, mä ehkä hyppäsin tuosta sun kysymykseen. Ei yhtään. Mun tuli vaan mieleen se Mäkkärin jätskikone. Mä en tiedä, ootko kuullut sitä? Joo, mä kuullut. Wireless oli yksi pitkä artikkeli siitä. Se oli ne aina rikki siis. Ja sitten se mietittiin, että miksi, ja Mäkkäri ei suostu vaihtaa sitä toimittajaa. Ja sitten joku yksityinen henkilö oli keksinyt tavan niin kuin päästä se ohjelmoinnin ohje, päästä sen koneen sisälle. Ja oli löytänyt niin kuin kaikenlaista tietoa. Nyt se on aika iso keissi Jenkeissä tällä hetkellä. Ja siellä on just vähän tätä samaa, että... No A, investointi on iso, mutta B, siellä on aika isot intressit, niin kuin, koska totta kai jos sulla on monopoli kaikkien mäkkäreiden jätkikoneisiin, niin se on ihan ok business lähtökohtaisesti. Niin ei, niin kuin, ja sitten se huoltobisnes on varmaan erittäin hyvä, jos ne on rikki koko ajan. Siinä meni tarkalleen silleen, että sen Taylorin, sen jätkikonevalmistajan, mä en tiedä miksi puhutaan jätskistä nyt, mutta sen Taylorin jätkikonevalmistajan 25% liikevaihdosta tulee nimenomaan niin kuin, huollosta. Joo. Nimenomaan, niin silloin se on ihan kiva, että se on rikki aina silloin tällöin. Mutta joo, se on ehkä se on aika lyhytnäköistä, koska totta kai jos sä teet maailman parhaan niin kuin huoltojärjestelmän, missä Mäkkärin henkilökunta pystyy itse korjaamaan sillä tabletilla, ja sitten sä myyt vain sen tablettisofta, niin sä et tarvii enää huoltajia, ja sulla on paljon parempi katteista liiketoimintaa. Ja mä en välttämättä verta, tai me ei ainakaan kummatkaan verta tätä mihinkään niin kuin tilanteeseen nykyään. Mä en tiedä, ehkä tämmöistä on, mutta niin kuin ylipäätään, että niin kuin miten tämmöiset intressit voi vinoutua todellisuudessa. No, justiin tuo, mitä Tuomas sanoi tuosta IT, mä vissiin kerkisin nyt. Joo, ole hyvä. IT-OT-välistä, niin se kerätty data, sitähän on pitkän aikaa puhuttu niin kuin big datasta, mutta se big data, kun silloin se on kerätty data keräämisen ilosta, että no niin, hemmetti, nyt me saadaan kauhea könttä, jotakin SQL-tietokantaa, mutta se osaaminen, se tietotaito ei ole siinä, että kerätään se data, vaan osataan sitä analysoida vähän niin kuin syy-seuraustyyppisesti. Ja se on niin kuin ehkä tulossa vielä niin kuin enemmän se, että sitä saadaan sitä syy-seurausta niin kuin jäljitettyä tarkemmin, ja myöskin sen takia tulee se ennakoivat huoltotoimenpiteet. Eli vähän niin kuin tuo jätskikoneeseen, että vähän ennen kuin se sanoo box ja sieltä ei enää valkoinen möhnä valu pihalle, niin tuleekin sellainen huoltopyyntö. Se aina vain sillä kaverilla tulee se 25% ehkä sitä huoltobisneksestä tulee sen niiden huoltokeikkojen kautta, mutta Mäkkärillä on paljon tyytyväisempiä asiakkaita, eikä ne lähde purkamaan sitä jäätelökoneita, että mikä sitä ahistaa. No, totta kai tämä niin kuin hitausmomentti ja tämä niin kuin konservatiivisuus näkyy myös siinä, ja totta kai mä haluaisin pitää sen oman bisneksen, ja näinhän se niin kuin on, mutta jossain vaiheessa pitää miettiä sitä, että mitä tapahtuu sitten vuoden päästä tai viiden vuoden päästä. Että jos me niin kuin jatketaan tekemistä niin kuin vasaralla, niin jossain vaiheessa joku tajuu, että okei, meillä on naulapyssykin, tällä pystyy vähän tehokkaammin tekemään näitä juttuja. Just niin, joo kyllä.
jossain vaiheessa on kiva hypätä, onko tämä oikea paikka hypätä siihen niin kuin työn tulevaisuuteen tavallaan? Ylipäätään jos mietitään niin kuin teollisuusautomaatio jonkunnäköisen niin kuin historiallisena jatkumona ja miten teollisuus on kehittynyt ja miten työ on kehittynyt siinä ohella ja näin. Kyllä me voidaan hypätä siihen nyt, jos meillä ei muuta. Mutta niin miten te näette ylipäätään tämän, että niin kuin teidän alalla, sen, että miten työ kehittyy siinä, mikä tämän niin kuin rooli tässä ajassa on, ehkä ei rooli, mutta puhutaan siitä, että automaatio vie työpaikat ja ne ei korvaannu yhtä nopeasti, niin miten te näette tämän kokonaisuuden? Mikä? Se veritäisikö ihan happea, no, niin nyt on hyvä heitä. No joo, minä uskon itse, mä oon itse tehnyt tuolla mehutehtaalla, olin hirveän ylpeä siellä mehutehtaalla tekemässä, pakkasin laatikoita siis lavalle. Ja se oli mukava kesätyöpaikka, mutta mä sanon, että kun me tehdään se niinku automaattisesti se pakkaaminen, niin mä voin käyttää aikana johonkin paremmin. Mä uskon, että teollisuusautomaatio tulee poistaa semmoisia vieläkin, on paljon tapahtunut jo, mutta semmoisia manuaalisia tylsiä asioita, mitä kukaan ei halua tehdä. Eli käytännössä me voidaan käyttää se niinku aivotyövoima siellä johonkin muuhun kuin tämmöiseen yksinkertaiseen mekaanisen työhön. Tämä on varmaan niinku aika niinku perinteinen esimerkki siinä. Mutta siis mä uskon, että teollisuusautomaatio tulee lisäämään työpaikkoja. Kun me tehdään tehokkaammin asioita, kun me tehdään, meillä on tehokkaampia tehtäitä, niin me saadaan lisää Suomeen työpaikkoja. Ei tämä teollisuusautomaatio poista työpaikkoja, vaan tuo lisää tehokkuutta, jolloin tänne tulee investointeja, jolloin me saadaan lisää työpaikkoja. Se työ vaan työn muoto muuttuu, mutta ei ne työpaikat poistu niin kuin sinänsä. Onko se riskinä, että jos me automatisoidaan, niin tavallaan se luonne muuttuu, mutta mitä se näyttää vaikka tehtaalta? Onko mahdollista luoda sellainen tehdas, jossa ei tarvitse kukaan käydä, ja me sijoitetaan se jonnekin ihan niin kuin erämaahan jonnekin, ja sitten siellä niin kuin robottitehtaat hoitaa koko homman, ja robottirekat ajaa sinne kamat, ja robottirekat ajaa ne robottilentokoneisiin. Miten kaukana me ollaan tämmöisessä maailmassa, vai tuleeko se ikinä olemaan olemassa, vai tarvitaanko kuitenkin? Tällähän ehkä se kysymys on, että mä ymmärrän, että tuommoista maailmaa tuskin tulee, että missä se ihminen on niin kuin mukana sitten tuossa niin prosessissa. Se on aristoteellisesti kehittämässä hyveellistä elämää ja filosofoimassa. Niinhän sä haluisit. Ennikuppusen ääressä. Nämä on semmoisia juttuja, mistä on tehty elokuvia, mutta kyllähän tänä päivänä todellisuus on, että siinä niin kuin huoltotyöhön tai jos siellä jotain vikaantuu tai jotain, niin siihen niin kuin on vaikea kehittää semmoista robottia tai automatiikkaa, joka niin kuin korjaa jonkun vaikkapa vikaantuneen osaan. Että tämmöiseen asiaan tai ja sitten tietysti automaatio, tätä teollisuusautomaatio, mihin tarvitsee, niin että saadaan oikein ajoitettua se huolto. Ettei se tule yllättäen, tai voidaan tehdä niin kuin ennakoivasti. Kyllä tämmöisen, niin kuin mä sanon, että on pitkä matka vielä. Varmasti on mahdollista teknisesti, mutta se, että onko se niin kuin edelleen kannattavaa, ja nyt itse tässä niin kuin hitausmomenttina konservatiivisena ihmisenä puhun, mutta tämä on ainakin semmoinen, mikä mulle tulee mieleen. Niin, kyllä mä uskon, että sellaisia tehtäviä tällä hetkellä on jo. En näe mitään estettä siihen, mutta sitten se, että koko ajan kuitenkin pitää olla se mielessä, että niin kuin Tuomas mainitsi tuossa, niin kuin ollaan lähellä sitä elokuvaa, että jos robotti lähtee korjaamaan robottia, niin kuinka sitä tulee monta villiä elokuvaa mieleen. Mutta sitten se, että kyllä sitä tarvitaan sitä ihmistä siihen ideoimaan, tehostamaan sitä, ja se robotti tai manipulaattori tai kone, niin se tekee sitä yksinkertaista tyhmää hommaa, mihinkä ihminen niin kuin on joko liian, se on joko liian rasittavaa, tai sitten kukaan ei maksa sulle niin paljon, kun jotta se jaksaisi tehdä sitä niin kuin päivästä toiseen eläkkeeseen asti. Joo, niin se on jotenkin niin kuin, jos sille olisi vaihtoehto, niin sitä voisi helpompi nähdä niin kuin jotenkin kaikki kunnioitus ihmisille, jotka oikeasti tekee sitä, mutta siis se ei ole, se ihminen voisi paremmassa tilanteessa mielellään tehdä jotain muuta varmasti. No kyllä. Joo, ja siis, mutta eikö se ole hauska skifeillä niin kuin teollisuusautomaatiolla nimenomaan, koska totta kai tänä päivänä te olette yritys, niin kuin moni muukin yritys on yritys, ja ihmiset, työpaikat on iso osa yhteiskunnan pyörimistä ja näin, mutta sitten jos miettii teollisuusautomaatioa ja sen teknologian kehitystä, niin eikö se niin kuin tie johda kuitenkin suurempaan automaatiomäärään, ja semmoisen, että niin kuin tosi monta näistä niin kuin manuaalisista yksittäisistä niin kuin helpoista A-sta B-hen jutuista voidaan vaan hoitaa jollain niin kuin ikiliikkujalla. Ikään kuin. Niin siis tehdäänkin tänä päivänä. Totta kai me halutaan täyttää kaikki niin kuin mannut ja mantereet teollisuusautomaatiolla, mutta se mikä on järkevää, mutta kyllähän sitä niin kuin paljon on ja kyllähän sitä paljon tehdään tänä päivänä. Okay. Niin ehkä yksi skenaario, mitä olen itse miettinyt ja mitä siinä voisi käydä, tietenkin se että
että tarviiko sitä työtä samalla tavalla, että jos me luodaan niin kuin erilainen järjestelmä, missä tota, robottien kautta tehtaat pyörii melkein ilman tota henkilökuntaa, niin sitten joku voi kysyä tietenkin, että miten se näkyy niin kuin asioiden hinnassa. Mm. Että halpeneeko se tuote, että kuinka suuri osa siitä hinnasta tällä hetkellä enää muodostuu edes niin kuin overheadista ja henkilöstökuluista. Mm. Että sulla on niin kuin automaatioprosessi, jonka päälle, ja nyt puhutaan niin kuin oikeasti pitkälle tulevaisuudessa, mutta yksi skenaario, mitä on miettinyt, on se, että sä luot automaatioprosessin, sulla on sen alla kiertotalousjärjestelmä, eli sä louhit ne sun resurssit kerran ja sä pystyt käyttämään ne niin kuin uudestaan ja uudestaan, ja siinä ei tarvitse ihmistä välissä, niin sitten kysymys on, että mikä siinä tuotteessa enää maksaa sen jälkeen. Mm. Ja se kysymys, jos asiat ei maksa, niin tarvitseeko meidän tehdä yhtä paljon duunia. Ja mistä me sitten totta kai saadaan sitten tavallaan se tarpeeksi iso summa rahaa, että me pystytään elämään, ja sitten tulee kaikki tämmöiset perustulohypoteesit ja tämmöiset esiin. Et ehkä semmoinen yhteiskunta on mahdollinen jossain vaiheessa, mutta tuntuu, että se on aika pitkällä, ja nimenomaan niin paljon insentiivejä ja nykyisiä rakenteita, jotka estää sen, ja tulee varmaan estämään tosi pitkään, koska on niin paljon niin kuin firmoja, ihmisiä ja kaikki, jotka hyötyy siitä tietenkin, että järjestelmä on jonkinlainen, niin se, että se muuttuisi noin radikaalisti, niin jonkun pitää hyötyä sitten paljon enemmän siitä uudesta järjestelmästä, että semmoinen alkaa syntymään. Mutta se on ehkä vähän off track, mutta se on kuitenkin, niin kuin, siis on se mahdollista varmasti niin kuin joskus tulevaisuudessa. Onko se sitten, niin kuin sulla pitää olla niin loputtomat resurssit tavallaan, että sä toimit, miten sä resurssit sitten, mistä sä niitä? Niin, tai niin kuin se ajatus on lähinnä ehkä siinä, että jos me pystytään luomaan niin kuin suljettuja järjestelmiä, ja nyt taas kaikki muistaa, että Issakille mulle ei mitään päteviä koulutuksia näistä aiheista puhumiseen, mutta niin kuin ajatuksen tasolla, että varmaan on niin kuin raaka-aineita ja rakenteita ja systeemit, missä pystyt rakentamaan niin kuin melkein suljettuja järjestelmiä, missä ei tule niin paljon katoa. Niin jos pystytään kierrättämään raaka-aineet uudestaan ja ihminen ei koske niihin välissä, niin sitten joku voi esittää kysymyksiä, että missä me maksetaan energiasta, mutta jos energia on uusiutuvaa ja tulee auringosta, niin mikä siinä enää maksaa? Ja mä en nyt sano, mä en elä missään niin kuin sosialistisessa utopiassa tässä, mutta niin lähtökohtaisesti joku voi kysyä. Mutta kaikki tämmöiset post-work-jutut ei ole mitään, ei ole pelkkää sosiaalismia. Ei olekaan, ja siis ne on ihan mielenkiintoisia. Niin. Ja niin kuin, joku voi tietenkin kysyä, että johtaako se sitten siihen, että niin kuin ihminen pystyy tekemään jotain ihan täysin muuta, ja sitten voi mennä Isäkin kanssa rannalle filosofoimaan lasi viinikädessä. No joo, anyway. Mutta jos sypetään vielä takaisin niin kuin vähän nykyhetkeen ja lähitulevaisuuteen, eikä tämmöisiin, niin kuin, tämmöisiin potentiaalisiin skenaarioihin. Joka on myös muuten esihistoria. Tämähän on vähän tätä niin kuin Platonin valtiota, silleen, että, niin kuin, että filosofikuninkaat päättää siitä, ja sitten loppujen lopuksi. Niin kuin Kreikka on hyvä esimerkki siitä, että mitä ihmiset vois tehdä, jos niin kuin hommat hoituu tavallaan. Niin. Silloin kyseessä oli niin kuin huomattavasti raffimpi orjatyö, mutta jos automaatio voisi niin kuin samalla tavalla hoitaa asioita, niin sittenhän aikaa jäisi yli tekemään paljon mielekkäämpiä inhimillisiä asioita. Kyllä. Joo. Niin, mutta lähitulevaisuutta, niin jos miettii vielä niin kuin automaatio ja nykyhetkiä, me ollaan aika kaukana näin hienosta maailmasta Issakin mielestä ja monen muunkin mielestä, niin se kysymys on sitten että mitkä on niin kuin tavallaan lähitulevaisuuden skenaariot vielä ja helpot voitot, mitä voi ottaa. Että jos nyt pääsette automatisoimaan lisää tehtaita Suomessa ja maailmalla, niin mitä meidän arki muuttuu tässä lähipäivinä tai niin kuin lähivuosina ja niin kuin mikä parantuu? Niin no, mä sanoisin, että okei, sitä automaatiotahan on jo paljon meidän näkökulmasta. Tietysti meillä on vähän erilainen näkökulma kuin teillä, mutta mä luulen, että siis paljon on teollisuusautomaatiota, sitä käytetään ja sitä on jo tuolla. Mä luulen, että se niin kuin teollisuusautomaation muoto muuttuu vähän siihen, että me saadaan tehtyä asioita niin, jotka on jälleen käytettäviä ja hyödynnettäviä tulevaisuudessa. Vähän tämän sun utopian mukaan, että jos sulla on sen automaatiokoodi kerran tehty ja sitä pystyy käyttämään uudestaan loputtomasti, niin se on aika tehokasta ja sun niin kun, ei tarvitse tehdä sitä uusiksi. Tämmöinen varmaan tulee. Ja sitten tulee rikkoutua. Mä uskon, että tämä tulee rikkoutua tämä niin kun, tavallaan niin kun laitetoimittajan ja softatoimittajan niin kun liitto. Että meillä tulee olemaan erillisiä laitetoimittajia, meillä tulee olemaan erillisiä softatoimittajia ja sitten se softa niin kun toimii näissä laitteissa, kaikissa laitteissa. Tämmöisiä niin kun, mä luulen, että lähitulevaisuudessa tulee. Plus sitten se ohjelmointityö tulee helpottumaan. Että meillä tulee niin kun uuden tyyppistä ohjelmointia, jolloin me säästetään siinä niin kun ohjelmointiajassa ja pystytään tekemään se paljon tehokkaampi kuin tänä päivänä. Niin, ja sitten tuonne automaatiomaailmaan tulee myös samanlainen softakauppa, mitä äsken tuossa sanot, niin kuin Applella on ja Googlella on omat softakaupat, niin sinne tulee myöskin automaatiopuolen softakauppa. Siis sellainen, jossa joku paketoi sen oman tietotaitonsa sellaiseen nättiin pieneen pakettiin, kertoo, mitä se tekee ja antaa sille hinnan.
sitten pitää aina miettiä sitä, että okei, jos mä lähden sitä niin kuin tekemään, niin saanko mä sen tehtyä sillä niin kuin halvemmilla vai kannattaa kun ottaa tuo valmis paketti, joka tekee mitä se lupaa. Tuossa on muuten yksi tärkeä juttu, mikä kun puhutaan appikaupasta ja puhutaan teollisuusautomaatiosta, niin teollisuusautomaatiossa aina tapahtuu jotakin oikeasti. Käytännössä sille vedelle tapahtuu jotakin tai joku liike tapahtuu oikeasti. Eli sun pitää tuntea se prosessi, mitä se niin kuin ohjaa. Ja sitten se, että jos sä ajattelet appikauppaa ja sä ostat jotakin, mikä joku tekee oikeasti jotakin sun tehtaassa, niin se niin kuin meidän pitää myös pystyä purkaa semmoinen niin kuin ajatusmaailma siitä, että luotanko minä, että tämän jonkun kaverin tekemä juttu toimii tässä minun sovelluksessa, niin kuin mä haluan, että sitä pitää vähän testata. Mutta se on niin kuin yksi iso ero niin kuin IT ja OT tai teollisuusautomaation välillä, että siellä aina tapahtuu jotakin oikeasti. Niin appikaupassa, niin kuin meillä nyt on tällä hetkellä appikauppa, niin sulla tarvitsee vain miettiä sitä, että joo, lähteekö sun pankkitunnukset vai ei. Mutta sitten tuolla teollisuusautomaatiossa, niin siellä voi olla tosi isoja koneita sen takana. Mm. Siellä voi avata siltaa, esimerkiksi maantiesilta nousta ylös siinä aikana. Tai sitten se voi olla, että siellä purkitetaan jotakin maitopurkin korkkia kiinni, että jos se nyt ei mene kierteelle, niin siinä ei kukaan niin kuin, ei tule paha mieli. Mutta jos se silta aukeaa väärään aikaan, niin se on vähän inhottavaa. Joo, mutta toki tänä päivänäkin pitää nämä testata kaikki, että todennäköisesti testataan silti, että se vaan helpottaa sitä, lyhentää sitä ohjelmointiaikaa ja sitten testiaika pysyy niin kuin samana. Että. Mm. Joo. Tuli mieleen, niin, sori. Niin, tai siis en mä tiedä, miten niin kuin nykyiset ratkaisut eroaa siitä, koska nyt mun tulee mieleen, että mä en edes taju, miten se voisi muuten tehdä. Eikö pitää manuaalisesti, joku pitää vetää joku vipu, ja sitten silta nousee, tai mikä on se vaihtoehto, se aiempi, edellisen maailman? No, mä en ole elänyt sitä aikaa, että joku on vipu vetänyt jo siltä avautunut, mutta... Vanhat siis, kielu, sä oot siellä Kreikassa ihan oikeasti. Siis tänä päivänä siellä on joku sähkömoottori, joka pyörittää niin, jotain ja siltä aukeaa, ja sitten sitä sähkömoottoria ohjataan niin kuin teollisuusautomaatiosta. Mä oon niin kuin vanha näköinen, mutta en ihan niin vanha. Mutta mut joo, siis tää on niinku meille tuntuu niinku hyvin arkipäiväiselle nää, ja niinku huomaatte, niin te jo sanoitte, että te ette tiedä teollisuusautomaatiosta mitään, ja teillä on sitten kuitenkin tulee tämmöisiä esimerkkejä, missä sitä on, että se on niinku läsnä joka päivä, tää niin. Iso juttu, yllättävän paljon sitä on. Niin siis nimenomaan se, että niinku sitä ajattelematta ei ymmärrä lähtökohtaisestikaan kuinka paljon siitä niinku soljuvasta arjesta pyörii sen ympärillä, että tuolla jossain on paikkoja, mitä mä en ole koskaan nähnyt, jossa toimii prosessit jatkuvasti. Tuli mieleen tuossa, kun sä sanoit siitä, että silta okei, väärä aikaa, vaikka tämä ei nyt ollut meidän suunnittelemisaiheissa, niin tuli vaan mieleen semmoinen, että niin miten tietoturva-asiat ja tämmöiset, että jos miettii niin kuin internettiä, niin sehän vaan rakennettiin. Ja se lähti niin kuin vaan leviämään. Sitten jälkeenpäin mietittiin, että hups, että tämä on vähän tämmöistä menoa, että täällä voi hakkeroida ja tehdä vähän kaikkea, ja sitten se yrittyy jälkeenpäin niin kuin luoda virusohjelmia ja parempaa niin kuin teknologiaa, että siellä ei pystyttäisi murtautumaan kaikkeen, ja se toimii niin, kuin niin ja näin. Sitten paljon puhutaan nyt siitä, että nyt rakennetaan niin kuin teollista internettiä ja Internet of Thingsia ja vastaavaa, ja siellä tullaan tekemään täysin sama virhe. Nyt on jokaisessa, niin kuin tai jokaisessa jääkaapissa ja jokaisessa patterissa, jokaisessa laitteessa, jokaisessa autossa on niin kuin siruja ja nettiyhteys, mutta kukaan ei oikein rakentanut sinne kunnon tietoturvaa. Niin miten sitten tämmöisissä, koska kuulee sitten esimerkkejä, missä joku tehdas on hakkeroitu ja niin kuin aika nimenomaan katastrofaalisiin seurauksiin, niin miten tärkeä osa tämä on tätä niin kuin ohjelmointityötä ja mitä paljon sitä joutuu miettimään? Se ei välttämättä ole sitä ohjelmointityötä. Se on enemmänkin niin kuin sen ympärillä olevaa. Eli se verkkotopologia, että miten ne tehdään. No ensinnäkin tyypillisesti on se, että ne automaatioverkko ei ole koskaan niin kuin internetissä kiinni. Totta kai aina on joku, jolla on joku läppäri siellä, joka roikkuu kahdessa eri verkossa, ja sen kautta pystytään tekemään. Eli kaikista suurin riski aina vain tuollaiselle tehdasverkoille niin on yksittäinen ihminen. Ja sen pirumoinen uteliaisuuden tarve siihen, että mitä sillä uspitikulla on, mikä tuossa vessan ulkopuolella oli. Mutta kyllä se on tosi tärkeässä asemassa toi tietoturva, koska se niin kuin sillä pystytään, se kiinnostaa enemmän ja enemmän hakkereita. Aina vain enemmän ja enemmän halutaan, niin kuin, muutama päivästä luin niin kuin sellaista porukasta, joka on keskittynyt pelkästään hotellien niin kuin asiakastietojärjestelmien hakkerointiin. Että se niin kuin, ruvetaan fokusoimaan tosi niin kuin tarkaksi siihen, että mitä he haluaa niin kuin kaivaa tietoa. Ja meilläkin on asiakkaita sellaisia, jotka käyttää meidän järjestelmiä. Me ei voida tehdä referenssiä niistä, koska he ei halua paljastaa, että he on tehnyt sen meidän järjestelmällä. Koska se sitten taas hakkeriporukalle tietää, että okei, niillä on Schneideri käytössä. Nyt me ruvetaan niin kuin ostetaan vaikka yksi logiikka ja ruvetaan pommittamaan sitä ja katsotaan, miten se saadaan auki. Eli sitten siinä mennään niin kuin todella varovaiseksi.
ja mitä isommat järjestelmät, niin sitä varovaisemmaksi mennään. Se on tosi tärkeässä asemassa nykyään. Ja mä sanoisin tuohon, että niinku turvallisuus, niinku henkilöturvallisuus ja tietoturvallisuus rupeaa olemaan niinku tämmöisille yrityksille, niin kuin me ollaan, niin sama asia, että puhutaan niinku yhtä vakava ongelma kuin henkilöturvallisuus on tietoturvallisuus. Ja sitten me pyritään tietysti tämmöisiä tiettyjä sertifiointeja tai tiettyjä tapoja tehdä sitä tietoturvallisuutta, millä me kerrotaan asiakkaille, että tämä on tietoturvallinen juttu. Että joo, ja sitten ei ole mitään sellaista yhtä mustaa laatikkoa, että Magic Box, tämä ratkaisee tietoturvan, vaan se on niin kuin sipulissa kuoria, että se on niin kuin layer after layer, on softaa, on hardista ja kaikkia näitä niin kuin kompona. Ja sitten niin kuin, meillä on sellaiset, puhutaan hardeningista, eli tietoturvan niin kuin koventaminen, niin sitten ruvetaan jo katsomaan sitä, että kuka pääsee sitä tehtaan portin airasta, kuka pääsee tuosta ovesta, ja taas niin kuin koko ajan, että sen ruvetaan niin kuin rajoittamaan sitä yksilön kulkua, ja sitten siitä mennään niin kuin koko ajan alemmas ja alemmas sitä niin kuin, tai lähemmäs sitä ohjausta, niin aina tulee uusi kerros siihen, minkä pitäisi periaatteessa ohittaa. Ja tietoturva vaatii ehkä enemmän niin kuin sen koko ketjun ja koko ymmärryksen, että me ei niin kuin sinänsä laitetoimittajana tai teollisuusautomaatiotoimittajana pystytä sitä ratkaisemaan. Siellä on niin kuin niitä ihmisiä ja se vaatii niin kuin tarkemman tarkastelun ja näinhän siinä tulee käymään, niin kuin sanoit tuossa, että haaste on iso. Joo, kyllä. Siis OT-tietoturva, se on mielenkiintoista, koska se, kun tulee hakkeri mieleen, tulee mieleen joku, joka on kaukana jossain muualla hakkaroimassa jonkun niin kuin verkon kautta. Mutta se OT-tietoturva oleellisestikin, niin kuin siihen liittyy nimenomaan se, että kuka pääsee tehtaaseen sisään, niin kuin sanoitte. Niin kuin tosi jännä. Ja se ei ole tahallista välillä. Nimenomaan niin. Tämä yksi tehdas, oliko se Israelissa vai missä se oli, niin se oli nimenomaan vaan saatu joku yksittäinen henkilö, joka käveli ovesta sisään, laittaa joku tiku jonnekin kiinni ja sen jälkeen se oli meno. Että niin kuin oli vaan huijattu. Ja siis niin kuin melkein kaikki tämmöiset isot hakkerointikeissit ympäri maailmaa perustuu siihen, että joku ihminen vaan ei ole saanut sitä ekana päivänä, kun tulee taloon, niin sitä tietoturva 101. Mutta se on helppo tälleen nauraa jälkeenpäin, koska se on niin helppo niin kuin mennä tommosiin. Sä oot vaan semmoisessa mielentilassa just silloin, joku syöttää sulle just oikean tiedon, joka on sulle suunniteltu, ja sit sä et ehkä kyseenalaista sitä, ja sit se homma niin kuin yhtäkkiä menee. Että se, niin kuin toi keissi, mutta mihin viittasit, niin mä luulen, että se oli täältä Iranista ja näihin sentrifugeihin, mistä epäiltiin, että tehdään niin kuin ydinaseita. Ja se on yksi juttu, mitä ohjataan teollisuusautomaatiolla. Joo. Esimerkiksi tämmöinen sentrifugi, joka pyörii valtavan kovasti, nopeasti, ja siinä sitten, no oikein saatiin hyviä asioita tietoturvaa rikkomalla tehtyä, mutta se on yksi niin kuin konkreettinen esimerkki, mitä teollisuusautomaatiolla tehdään. Just niin, kyllä. Sitten yksi kulma, mikä tuli mieleen kanssa, niin miten niin kuin iso kulma tämä voi olla myös, jos me hypätään vähän makroskaalaan, niin jopa niin kuin Suomen kilpailukyvylle. Mä just luin viime viikolla talouselämästä, kun valtioneuvoston kansli oli lunastanut Solidiumilta SSAB:n osakkeet ja vain sen takia, että sen tehtaan päästövähennykset on niin iso ja merkittävä asia koko Suomen ilmastotavoitteisiin, niin tämmöisiä niin kuin asioita tulee, niin voisiko tässä olla niin kuin intressiä jollekin isommille talkoille Suomen mittakaavassa, että aletaan jos ei nyt pakottamaan, niin ainakin vahvasti niin kuin tukemaan ja muuttamaan meidän tehtaita, koska se miettii, että mikä käyttää sähköä ja mikä tällä hetkellä luo päästöjä, niin tietenkin teollisuus on yksi iso merkittävä päästäjä ja päästöjen aiheuttaja, ja aika tiukat on tavoitteet seuraavan 10 vuoden aikana myös Suomessa päästä näihin asioihin, niin voisiko tässä olla joku kulma? No ottamatta kantaa tähän esimerkkiin, mitä sanoit, en tiedä mitä siellä on ja mitä siellä tapahtuu, mutta mitä meidän asiakkaat kertoo meille, niin tämän niin kuin prosessiautomaation ja energia-automaation, tämän niin kuin energian yhdistäminen on semmoinen juttu, millä tehdään niin kuin säästöjä. Käytännössä mitä prosessissa tapahtuu ja miten se energiankulutustieto tekee, niin sillä pystytään tekemään niin kuin säästöjä. Ja sitten nimenomaan nämä päästöt, niin totta kai sun pitää mitata niitä päästöjä ja miettiä, että miten sä pystyt tehostamaan sitä prosessia, että tulisi vähemmän päästöjä. Ja meillä on esimerkkejä siitä esimerkiksi, että kun niitä valvotaan, niin onnistutaan tekemään niin kuin tiettyä ympäristöystävällisempiä juttuja. Mutta mä uskon, että tämä niin kuin energian ja prosessin yhdistäminen ja tämän niin kuin tiedon välittäminen keskenään näiden järjestelmien, mitkä aikaisemmin on ollut kaksi erillistä järjestelmää, kun me saadaan nämä yhdistettyä, niin sieltä tulee säästöjä. Tähän keissiin, mitä sanoitin, en tunne sitä, mutta varmasti on automatisointia ja analytiikalla pystytään tekemään paljon asioita paljon tehokkaammin. Joo, ja sitten jotakin tuollaista niin kuin lämmön kierrätystä, mitä esimerkiksi jossakin muovivalufirmassa, nimiä mainitsematta, niin siellä niin kuin tuskailtiin sen takia, kun siellä oli isoja muovivalukoneita, niistä tuli, ne on hohkaa kyllä inhottavan kuumaa vieressä olleena, niin sitä vain niin kuin tehostettiin tuuletusta, että se työnnettiin pihalle. Oli sitten kesä tai talvi.
Ja sitten jossakin vaiheessa sitten vasta jollakin lamppu niin kuin syttyy siinä, että hitto, mehän voitaisiin käyttää tuo niin kuin tuon toimistorakennuksen lämmitykseen. Just ja niin. Yleensä ottaa niin kuin sitä, se oli niin kuin se helppo ratkaisu, mutta sitten myöskin sitä, että ne varastoi sitä lämpöä niin kuin veteen, että sitten sitä on myöskin yöaikaan saatavilla sieltä. Et hyvin pienillä jutuilla, kun joku vain pysähtyy hetkeksi aikaa miettimään, niin saadaan niin kuin hommaa vietyä eteenpäin. Ja tärkeä juttu on se, että pystytään mittaamaan ja analysoimaan ja sitten tekemään päätökset, mitä me tehdään sillä. Mm. Että se on niin kuin se, mihin meidän pitäisi niin kuin ehkä tarkemmin panostaa. Niin, ja se on ihan luonnollista, että jos aikaisemmin se on ollut vain sen varassa, että joku nimenomaan laskee ja tajuu tai tekee ja ei ollut dataa saatavilla, niin se on oikeasti vaikea löytää ne ratkaisut. Että joku kiinteistönkin automaatio, joku lämpöautomaatio, niin säästää 10% vuodessa sitä lämpöä, kun se joku ei, jonkun talkkarin ei tarvitse mennä sinne ruuvaan jokaista kerrostalon batteri erikseen, vaan siinä on jokaisessa niin kuin älypatterit, jotka vaan niin kuin säätää sitä oikeaan kohtaan koko ajan. Niin se on jännä, mitä tuommoinen tulee mahdollistaa, ja se on niin kuin helppo jälkeenpäin osoittaa sormella, että miksi tuo on rakennettu noin tyhmästi, mutta yleensä asioita tuskin niin kuin rakennetaan tahallaan niin kuin epätehokkaiksi. Että kyllä niin kuin firmaakin kiinnostaa energian säästäminen yhtä paljon varmaan kuin kuluttajaakin, mutta se ei ole vaan ehkä ollut mahdollista aikaisemmin. Niin, ja sitten se, mun mielestä siinä myös vaikuttaa se projektimalli siinä rakennusvaiheessa. Onko se sellainen, se projektimalli sellainen, että se niin kuin halvin hinta on voittanut, jonka jälkeen siinä yleensä ei tulekaan myöskään sitä, että se rakennuttaja tai rakentaja, joka on saanut sen urakan, niin se ei todellakaan mieti sitä, että miten tästä saadaan niin kuin energiaa talteen, miten tämä on energiatehokas. Se katsoo vain sitä, että mikä on halvin. Niin. Sellainen niin kuin rakennuttamismalli pitäisi niin kuin lailla kieltää. Se on ihan järjetöntä. Sitten ruvetaan paikkaamaan jälkeenpäin ja tehdään kaikennäköisiä toimenpiteitä, että sitä saadaan niin kuin energiaa tähän, joka lisätään eristyksiä ja tämän tyyppistä, mikä maksaa ihan törkeästi. Niin. Monesti ne jutut voi olla niin kuin tämmöisiä no-brainereita, kun niitä miettii, mutta sitten jos ei vaan osata mitata tai sitten on niin kuin siiloutunut, että sinä toimitat tämän ja minä toimitan tämän ja me ei hirveästi ajatella sitä kokonaisuutta, niin sitten tulee niin kuin haasteet. Nimenomaan, joo, sitä on helppo moralisoida jälkeenpäin totta kai, miten, koska niin kuin tälleen ihan välittömästi ei tule mieleen, miksi halpuus ja energiatehokkuus olisi jossain niin kuin välittömässä ristiriidassa, ja mä muistan vielä, kun te puhuitte jonkunnäköisestä konservatiivisuudesta alan sisällä, niin, niin kuin, onko se heijastunut johonkin suunnittelutapoihin tai semmoisiin asenteisiin siinä, että esimerkiksi tämä niin kuin tämä lämpökeissi, niin olisiko sen huomaaminen jotenkin ollut, ei ehkä epäsiisti on tyhmästä tapa sanoa se, mutta siis niin kuin, että noin ei vaan ajateltu yksinkertaisesti, koska tavallaan siinäkin säästetään rahaa ja ainakin pitkässä juoksussa, jos käytetään jo olemassa olevaa, ainakin mä voisin kuvitella, että siinäkin, siinä puhutaan ihan niin kuin puhutaan säästöistä. Niin, mä luulen, että siinäkin oli niin, että yksi tekee automaation, toinenkin tekee ilmanvaihdon. Ja kolmas rakentaa vaikka rakennuksen. Ja ei ollut kommunikaatio. Niin. Niin, tämä on just se taas se, että totta, niin kuin puhutaan eri kieltä, tai sitten että puhu ollenkaan. Että se on niin kuin kaikista pahin. Just niin. Ja Tuomas tuossa aikaisemmin jo viittasi siihen, että kun ei mietitä sitä, että mitä tapahtuu niin kuin seuraavan 5 vuoden sisällä. Mitä tapahtuu, tai kuinka mä valmistaudun siihen, mitä tapahtuu seuraavan 5 vuoden tai 10 vuoden sisällä. Eihän tietenkään kaikkia voi tietää, jos tietäisi niin kuin lottonumerot, niin en mä tästä istuisi. Mutta se, että sitä pitää vähän niin kuin reagoida siihen, että jos sulla häviää työvoimaa, jos sulla häviää, miten niin kuin jonkun tuotteen, laitteen elinkaarimalli, mihinkä Tuomas jo viittasi aikaisemminkin. Että sä et ole sitten sellaisessa pattitilanteessa, että sulla on vain yksi vaihtoehto, mitä sä voit käyttää, ja se yksi vaihtoehto yleensä on, niin kuin joku tietää sille antaa hinnan, ja se ei ole yleensä halpa. Et tässä vähän niin kuin katsoo eteenpäin sitä tilannetta, mihin suuntaan on menossa, mitä, ettei aja itseensä siihen niin kuin pussiin siinä mielessä. Ja täällä on nyt paljon sellaisia niin kuin laitoksia, jotka on käyttänyt, ne on niin sanottu vendor-logissa, eli omaa tietämystä on paljon tiettyihin laitteeseen, ja sitä ei niin kuin haluta, että joku nyt tulee jollakin uudella tänne sisälle, ei viitti, kun pitäisi opetella jotakin uutta, että me tiedetään nämä hyvin. Mutta sitten se niin kuin koko ajan ajetaan niin kuin itsensä enemmän pussiin sinne, ja jossakin vaiheessa se rupeaa maksamaan ihan sairaasti. Niin käytännössä siis niin kuin keskitytään siihen, että mitä se maksaa nyt, ei keskitytä siihen, mitä se maksaa elinkaaren aikana. Jep. Just niin. Mitä sitten, jos joku haluaa tätä opiskella tai haluaa tulla semmoiseksi osaajaksi, jonka nämä firmat voi löytää ja haluaa niin kuin lähteä nyt tätä tekemään, niin mitä pitää tehdä, minne pitää mennä? No niin, mä tietysti suosittelen Aalto-yliopistoa, jos semmoinen kiinnostaa, mutta
ehkä niin kuin meillähän on myös mahdollisuutta, niin kuin moni niin kuin mahtava koodarihan on itse oppinut ja mehän tarjotaan niin kuin myös oppimateriaalia tuolla, mutta automaatiotekniikka on semmoinen ala, mitä opiskelemalla pääsee niin kuin teollisuusautomaation salaihin ja tietysti se, kun on kiinnostunut siitä, miten joku prosessi toimii, niin kuin mä itse ajattelin sille, että kun aloitin tuolla, viittasin tuohon mehutehtaille, mua kiinnosti hirveästi, miten se pakkauskone toimii ja jossakin, kun pistän käden tohon, niin toi lähtee liikkeelle ja okei, miten se toimii. Ja sitten se niin kuin sieltä, niin kuin ehkä se kiinnostus siihen ja automaatiotekniikkaa opiskelmalla pääsee niin kuin joskus puhumaan tähän niin kuin tämmöiseen juttuun. Just niin. Ei pitäisi olla paljon mitään lisättävää. Tuomaksella on tulossa jo se pronssinen patsas siinä Aalto-yliopistolle, koska siinä on tulossa meidän Automation Expert-ohjelmisto, joka tekee just niin tätä, mistä tässä on vähän niin kuin keskusteltu, niin Tuomas on ollut siinä puuhamiehenä ja sinne tosiaan lähtee kurssi käyntiin, jossa on 120 opiskelijaa, lähtee opiskelemaan tätä uutta tapaa tehdä näitä asioita. Katsoo vähän sinne 5-10 vuoden päähän. Just niin. Kyllä. Mielenkiintoista. Ja te olette teknologiamessuille. Joo. Siitä luvattiin kertoa tähän loppuun. Joo, teknologiamessuille oltiin menossa, mutta teknologiamessut siirtyi tuonne ensi vuoteen, että silloin olemme kyllä ehdottomasti läsnä. Oliko se nyt ensi vuonna? Eikö se ollut toukokuun? Toukokuussa, joo. No niin. Mä voidaan laittaa tämä jakso ulos silloin. Joo, vieläköhän ajankohtaista aihetta. Joo, silleen, huhtikuussa. No, mutta menkää teknologiamessuille ensi vuonna, jos ei mitään muuta, mutta ainakin tästä tämmöinen pikainen teollisuusautomaation kurssi ja nykytilanteen läpikäynti. Niin, kiitos hyvistä vastauksista tyhmiin kysymyksiin. Kiitos hyvistä kysymyksistä tyhmiin vastauksista. Kiitoksia. Kiitos paljon. Ja kiitos kaikille katsojille ja kuuntelijoillekin. Palataan ensi jakson merkeissä taas. Kiitos. Moi. Palataan. We'll be right back.